Nyt on nätti. Oho, seinä tuli. Nakauta kerran ulkojalalla kunnolla. Nakauta tuossa Pekassa kerran ulkojalalla kunnolla niin, että se kääntyy. Jätät se sisäohjaa irti ja nakauta. Noin. Nyt vähän paremmin meni perille sille. Just noin. Siinä oli nätti kohta. Kokeile ottaa jotain suoraa pätkää kans laukassa. Mä voin yrittää jatkaa, joo.